Joo, moi. Mä oon Eetu Helminen ja kuten puvusta huomaa, mä kuulun tylsään saksalaiseen isoon yritykseen. Ja oikeastaan ei. Mä olen työskennellyt Siemens Suomessa ja mä olen täällä puhumassa meidän yhteistyötä Turun kanssa, mitä me ollaan tehty kohta 3 vuotta yhdessä. Siemens, minkä takia me tehdään Turun kanssa yhteistyötä? Me ollaan vahva toimija Suomessa, mutta me ollaan kansainvälisesti myöskin yksi maailman suurimmista teknologiatoimittajista. 190 maata. Meitä laajemmin levinnyt pelkästään Coca-Cola, Vatikaani ja ehkä FIFA. Kaupungit. Yhteiskunnan haasteet ratkaistaan kaupungeissa. Kaupungit tuottaa yli 80% meidän hiilidioksidipäästöistä, niissä kulutetaan 75% energiasta. Siellä on ongelmat, mutta siellä on myöskin ratkaisut, se tarkoittaa, että siellä on liiketoimintamahdollisuuksia. Me ollaan bisneksessä, me halutaan ratkaista niitä liiketoimintamahdollisuuksia. Miten se liittyy Turkuun? Keskikokoiset kaupungit on kiinnostavia. Niitä on maailmassa satoja, ja kun niihin keksitään ratkaisuja, niitä pystytään myöskin monistamaan muualle, ja niistä saadaan liiketoimintaa. 3 vuotta sitten me aloitettiin, melkein 3 vuotta sitten, strateginen yhteistyö Turun kanssa. Siinä on meidän silloinen toimitusjohtaja, Turun kaupunginjohtaja allekirjoittamassa sitä. Miksi me lähdettiin tekemään sitä? No, Turku haluaa selkeästi tehdä omasta kaupungistaan edelläkävijän ja kestävän kaupungin. Me taas oletetaan, että me saadaan yhteistyöstä pitkällä tähtäimellä liiketoimintahyötyä. Me opitaan tästä jotain. Ja mitä siinä mennään, Turku antaa meille osaamista kaupungeista, me annetaan meille Turulle osaamista teknologioista, me keskustellaan yhdessä. Me ollaan saatu tästä innokas kumppani, mikä on aika harvinaista. Kaupungit Suomessa yleensä ei ottaen ota yrityksiä niin helposti vastaan kuin Turku on ottanut. Siitä iso kiitos Turulle. Me ollaan saatu osaamista Turun kaupungista ja kaupunkien toimintatavoista yleensä. Me ollaan pystytty pääsemään keskustelemaan kehityshankkeisiin riittävän aikaisessa vaiheessa, jotta semmoisia teknologioita valitaan, jotka on toteutettavissa. Millään tietysti myöskin meidän teknologioilla. Mitä Turku on saanut? Turku on saanut meiltä paljon tietotaitoa. Me ollaan maailmalla, kuten sanottiin, maailmanlaajuinen teknologiayritys, jolla on erittäin paljon osaamista ympäri maailmaa, ja me voidaan tuoda sieltä myöskin paljon asioita. Me ollaan erittäin hedelmällisiä keskusteluita siitä, mitä voidaan tuoda. Me ollaan tuotu olemassa olevia ratkaisuja heille, mitä voidaan hyödyntää täällä. Mitä kaupunkilaiset saa? Sitten se on se kaikkein isoin kysymys. Toivottavasti pitkällä tähtäimellä paremman kaupungin. Lyhyellä tähtäimellä kustannustehokkaampia ratkaisuja, paremman kestävän kehityksen juttuja. Ja kun Turku pääsee myöskin mielellään edelläkävijäksi näiden ratkaisujen hyödyntämisessä, niin siinä vaiheessa myöskin liiketoimintaa. Mitä tämä pitää käytännössä, niin kuin tämä yhteistyö on ollut? Se on ollut se, että meidän asiantuntijat ja Turun asiantuntijat keskustelevat eri asioista yhdessä. Tuossa taustalla näette sitä, että minkä näköisiä esimerkiksi raportteja, selvityksiä me ollaan tehty. Mutta käytännössä se on keskustelu asiantuntijan kanssa, jonka jälkeen sitten sitä kohtaan lopuksi raportti. Nämä kaikki raportit on julkisia, kaikki työ on ollut julkista. Ne näkyy myöskin esimerkiksi Turun kaupungin sivulta, pystyy lukemaan joka ikisen raportin.